lääkäriltä ja hoitajilta tulee aina välillä niinku semmoisia pyyntöjä tai että heillä on niinku haasteita siinä heidän päivittäisessä tekemisessä. Ainakin itsellä niinku isommat onnistumisen elämykset on tullut siitä, kun on käyty niitä läpi ja me ollaan pystytty sitten tarjoamaan heille ratkaisu jonkun sisäisen sovelluksen muodossa, joka sitten on helpottanut sitä heidän työtään. Sieltä on tullut sitten kiitosta näistä tehdyistä ratkaisuista.